Vahvaa maanantaita kaikille. Tänään Gripmonsterin piinattavana on Kristiina Karjalainen, vuoden 2013 Miss Viro. Heippa Kristiina, mitä sulle kuuluu? Moi. Kiitos tosi hyvää. Opiskelussa ja töissä tehdessä ja totta kai treenatessa. Hienoa, hienoa. Kuulostaa tosi hyvältä. Mitäs sä oot tommonen aika sporttisen näköinen mimmi, jos näin saa sanoa, niin sä taidat tehdä jotain muutakin kuin istuskella sohvalla ja syödä sipsejä. No joo, no mä makaan sängyllä, syön suklaata. Oho! Aha, et käy ollenkaan lenkillä. En mä oikeastaan lenkkeilijä tyyppi, et kyllä mä enemmänkin käyn sit uimassa tai salilla. No, kuulostaa kivalta tää salihomma, nimittäin tänään me treenataan hänen kanssaan tommoista perusvoimailutreeniä ja höystettynä otevoimalla. Sitten mun on pakko kysyä, sä oot noin pitkä. Paljon sulla oikein on pituutta? 181. 181. Eli tulee korkean paikan kautta, kun katsoo korkean isoa. Niinpä, ja mulla on tämmönen teletappi-fiilis tässä rinnalla. Siksi mä käytänkin tämmöstä pipoa, että korjaa vähän tätä mun alemmuuskompleksia. Mutta pidemmittä puheitta, me lähdetään tuonne salin puolelle ja otetaan sieltä pikku pätkää. Pysytään kanavalla. Elikkä Kristiina tekee tässä trappaarilla farmer walkia. Käytetään fat gripsejä, mitkä tekee tämän liikkeen huomattavasti hankalammaksi. Let's go. Hyvä, keskivartalo tiukkana. Hienosti menee. Just. Siit vaan keskivartalo tiukkana. Hyvä. No niin, anna mennä. Hyvin mennä. Sieltä hän tulee. No niin. Catwalk. Joo, catwalkia sit. I guess I didn't know.
every time.